Hello. Tuo mun ekaan blogiini. Juu. Elikkäs. Leikko Studios 22220 Production Presents studioni. Eli vlogini yksi osa. Noin. Tässä kertaa. Suomesta kotoisin Launne. No, kuten tiedätte, mun harrastus on leikojen keräys. Kuten esimerkiksi tämä minifiguri tässä näin. Tai mamma kama komentaja. Tai Commander Fox. Clone Wars version. Ja suosikki. Commander Cody. Kyllä. Elikkäs. Mitä on kerännyt? No. Mä luokittelen keräilyn johonkin teemaan. Yleensä keräily on joku vaikka postimerkki tai joku tällainen. On tapauksessa leikkeräily. Mitä mieltä sä oot? Mitä mieltä mä oon? Leikkeräily on luovaa ja ihmetuksellista tuottavaa käsitreenausta. Sä voit rakentaa mitä vain, kun mielikuvitus on ainoa raja. Mutta mulla on yksi projekti tuossa menossa, mun pitäisi se viimeistellä. Miksi kaikki kiusaa keräilijöitä tai Lego ylipäätään? No, Legon keräys on yleensä tarkoitettu tällaiselle 6-80-vuotiaille. Vähän yli ehkä. Mut meitä löytyy aikuisversiota Adult Collectors -osasto, missä on aikuispuolimaisia keräilijöitä. Ja no, mä en tiedä, onko mä nyt yksi niistä tuhansista. Mä oon yksi harvinaisuus keräilee Lego minifigureja tai Legoja ylipäätään. Mun keräily alku oli noin 2007 loppupuolella, kun piti ostaa PS2 uusi versio, mutta mä en löytänytkään sitä ja mä päädyin Lego-osastolle Prismassa. Kyllä. Ekat pakkaukset, mitkä mulla oli, oli Imperial Dropship and ja Rebel Scout Speeder olivat mun ekat tuotteet Star Wars -puolelta, tai mikään muukaan tuote. Sen jälkeen mä lähdin toivomaan Poliisisema 2008 -versioa ja Agents Mission 4 Boat Rescue. Ja Batman 1 tuote on, mitäs muita mulla on, Partsi löytyy, City on aika veren. 2009 oli niinkin sanottu välitauko, mulla ei ollut mahista ostaa Legoja, kun vanhemmat kielsi. Ostin kuitenkin salaa kavereilta pois, kaverit eivät aina halunneet pitää. Fortnite ja mun kotikunnassa keräilijöiden kasvupyhärys stopahti. Kaikki kasvu niin sanotusti aikuiseksi. No, mä en niinkään.
tai no, mä oon aikuinen, mutta siis niin kuin, mulla on tää muun harrastus, mitä mä kerään ja tykkään puhuta silleen jännästi. Mun 2010 vaiheella pysin kerää oikein tosissani leikoja. Ostin kaikki nämä battlepackit, eli pikkupakkaukset Star Warsista ja siistä pikkupakkauksia. Tykkään tehdä oma minifigureja, mutta 2010 puolella mulla rupesi muuttumaan fanitus Star Warsia kohtaan tosi paljon. Ja mitäs kaikki tuotteet mulla on? Mulla on Battle of Naboo, Genosian Starfighter, Genosian Kanun, Clone Trooper Battle Pack, Marine Trooper Battle Pack, Republic Frigate, City Infiltrator, mitäs muita onkaan. 2011 kun iski, tuotteet vaihtui niin nopeasti, että huhhuh. Sai ostettua pari pakkausta, samaa pakkausta. Kyllä. Silti. Keräily jatkui vaan. Mä oon kuullut monesti hallausta siitä. Kuulen vieläkin hallausta. Mutta screw with that. I don't care shit about what other people say to me. I'm collect what I'm collect. And I'm proud what I'm collect. 2012 kun iski Arse Trooper kautta Command Trooperin battlepackia, ostin Ender Rebel Trooper, Imperium Trooper battleback. Olivat ekat 2012 tuotteet, mitkä ostin. Ja 2012 tuotteet olivat niin makeita, mä pidin niistä. Kuten kaikki muutkin keräilet, muun muassa ympäri puolen Englantia ja muissa kaupungeissa. On rahaa ostaa battlepackeja niin paljon. Suomessa kuin kallista kaikki. Kyllä. Niin pahasti kallista kaikki. 2012 tuotteita, mitä sen kaikki tulikaan. Sitten ostin RTST:tä, eli missä on Joudan 501 legionan trooper ja commander kapteeni ja sniper droideka, clone troopers vs droideka, sunsteel starfighter, bars speeder with sidecar oli yksi tuotteista. Mitäs muuta näitä donkaahan näitä löytyy. Sitten kun 2013 tuotteet tulivat esille, elikkä oli 2012 vuoden tuotteet, kesätuotteet olivat niin parhaita, ne olivat Remak-versio kloonien hyökkäyksistä, kaikki Corpolite Alliance Tank, Spider Droid Tank, Spider Droid, Homing Spider Droid, Republic Gunship, ui juma, siis nää oli niin hienoja siis. Mutta kaikista se paskin poli oli sitten tietenkin, kun oli raha, kun ei ollut rahaa, tuotte oli kaupassa, kun ei ollut, kun oli raha mukana, tuotte ei ollut kaupassa. Kyllä. Joten kesätuunin rahalla ostin The Milonesen, yksi suurimmista ja yksi kaikista ärsyttävimmistä ja vaikeimmista tuotteista, mitä piti rakentaa. Mutta minifigurit oli kyllä niin upeat, siis arvoinen pakkaus oli. Ja nytten mulla on kaksi uutta Gunshipia. Ja mulla on 2014 kolme tuotetta. Ai niin, sitten tuli, mä ostin 60 kaikki kaverin tuotteet. Spider Droid, ATT, Imperiumin Shuttle,
yksi vanhimpia kaksijalkaisia, Clone Trooper, vanhin Battle Pack 2006 mallia. Siis Marorian toinen Battle Packin sain myös. Mä sain siis mä 60 ostin noin. Mitä ei saisi kaupoista enää. Ja IP-stäkin joutu maksaa. Se oli mielenkiintoista itse asiassa. Kun mä ne ostin, mä sain niin paljon tuotteita, että Yönä Bomber, siis voi juma. Hellfire, Spider Droid, mä ostin kaverilta pois, koska kaveri ei tarvittanut enää. Ja Corporate Alliance Tank Droid, Clone Wars versio, mä ostin myöskin kaverilta pois, koska kaveritkin luopui siitä. Yksi toinen kaveri, joka on pitänyt SV-linjaa pitkäänkin jo lapsellisena ja pitää minuakin vielä lapsellisena. No mut mä en kiinnosta paskaverta mitä mut sanoo. Mä tykkään keräällä ja mä niin keräällä niitä. End of story. Star Wars henkeä ja vereen ollaan kuitenkin. Mitäs muuta? Mulla on 2008 kansippi. Mulla on 2010 Battle Packit. Mulla on 2012 Battle Packit, 2013 Battle Packit, 2014 yksi Battle Packi. Mutta tästä tulee se mielenkiintoisin osuus. 2014 vuoden tuotteesta. Upeat ohjusmekanismit, mä myönnän. Siis ihan plussaa. Mutta miinusta. Uudet blasterit, mitkä ammuu tai jollakin ihme pikkupanuksella. Ei. Mä en pidä yhtään. Tykkää edelleenkin vanhan kunnon 2008 blastereista, eli kaseista. No mut. Menkö sitten tasaveen? Mitäs muuta? Kiennisiä Starfighter, 2 kappaletta, kiennisiä Kanun 2 kappaletta, Full Sword Roy 2014, 1 kappale, Battle of Salonkumi, 1 kappale. Ja nyt tässä sitä ollaan. Tänä vuonna tulee 6 vuotta. Sitä, että mä oon ruvennut keräilemään. Mä en ole koskaan sitä hävennyt. Mä oon pitänyt siitä. Mä pidän sitä kiinni vieläkin. Joo, mutta kuitenkin kaikki ihmettelee, miksi tällainen 80-vuotias jätkä rupesi keräilemään. No tuota noin. Eikö vaan kiehtoo mua pahemmin, paremmin. Tosi tosi hyvin, siis mua kiehtoo. Mä pidän Legoista, koska Legoissa on vain mielikuvitus on rajana. Sä voit rakentaa siis ihan mitä vain melkein, jos osia tarpeeksi. Sä voit rakentaa linnoja, avaruuskohtia, sukkuloita, sydämiä, siis Legosta on tullut nykyään niin taiteellinen osuus, että Jep. Kaikki My Own Creation lomukset ovat parhaimpia osuutta. Mikäs olisi miikkapuoli Legoista? No, niissä ei ole mikään miikkapuoli, paitsi että jos niin tulee halkeimmat, niin sitten on pain of the ass, koska... Ja kalleus siis. Siis rahaa viistoo vielä koko ajan, rahaa kivasti sitten, kivasti. Rahaa menee koko ajan melkein, jos oikein shoppailu päällä mennään, niin
sinne menee semmoinen melkein 200 € per. Sitä voisi vaikka verrata melkein. Sitä voisi vaikka verrata melkein, kun ostat kartsan röyhkiaskia tai kartta ja ostat alkoholia jonkun 24 päkkiä. Ekonomalaisensa harrastuksensa ja kaikki, jotka ymmärtää sen päälle päin, ymmärtävät. Kaikki niissä, jotka eivät ymmärrä, niin vittu vaan teille sen. Siis teidän ei tarvitse tulla aukumaan päätä, jos mä kerään. Mä kerään, jos mä kerään, saatana. Mun päätös perkelee vieköön. Elikkäs, eka blogi, videoblogi siis. Lähti käyntiin tällaisella pikkusella infolla ja me jatketaan toisella vlogilla, mikä on. Sitten kun tulee tavallaan, tai no, mä tein tietenkin totta kai näitä lisää, tää rupesi innostaa mua. Tää vlogi on aika jännä tekeminen. Mitäs muuta? Aika outoa, mut silti. Seuraavaksi mä teen teille näytöksen mun tuotteistani tai mun uudesta tuotteesta, eli Battle of Salekumi. Teen siitä pikku ennakkoarvostelun webkamera livenä, jos te käy. Nämä kaikki vlogit tulevat mun YouTube-käyttäjälle, niin Lego Studio 2220, jos te haluatte sen tietää ja haluatte käydä katsomassa, minkälaista videoa mä tuotampi. Mulla on hommia, mun pitäisi tehdä arvostelut mun uusista tuotteista ja mun pitäisi tehdä tuosta mokista ja mun pitäisi tehdä video siitä ja oi juma, siis animaatiolla on tarpeeksi tekemistä, siis hyvä. Kyllä. Mutta mä oon valinnut tämän, joten se on mun tehtävä. Eka vlogi päättyy tähän näin. Toivottavasti te piditte, saitte selvää. Ja mitäs muuta. Se oli kirjoillut, mutta minkäs mä sille voin. Juu. Aika jännä juttu. Tosi. Seuraava vlogi. Moi.